Siellä on sen näköinen johtohässäkkä setvittävänä. Vetovaieri, millä voidaan vetää tuolta putkea pitkin johtoja tai muita vetoja. Tää jeesaa niissä hyvin paljon. Tää vedetään täältä akulta tuonne toiselle puolelle, että saadaan vedettyä tää paksummat kaapelit, uudet kaapelit tonne pulpetin alle. Vanha päävirtakatkaisija telineestään pois. Ei liene enää. Ei jätetä vaihtamatta. Aika happaman näköinen. Tässä on tämmönen automaattikatkaisija, minkä kautta yleensä vedetään tuonne pulpetialle johonkin liitirimaan sähkö. Nämä on kans vähän semmosia hapettuu ja ajan kanssa niin ei sitten enää toimi. Näähän menee nyt tästä suoraan tonne. Ne on noin 2 tossa. Nää. Ja ne menee todennäköisesti tähän nippuun. Ja tästä nipusta sit lähtee taas aika paljon kaikkea ties mihin. Me tietysti käytetään tämmöisiä lämmitettäviä kutisteliittimiä. Saadaan hyvä puristusliitos ja sitten siihen vielä vesitiivis liitos ton kutistesukan avulla ja vielä hyvä vedon poisto. Oi. Tässä meillä on tämmönen hyvä laadukas Blue Sea-merkkinen päävirtakatkaisija, mikä kestää hyvin kosteutta ja marinekäyttöä. Ja tässä on rosterinavat ja nämä on pitkäikäisiä. Maksaa vähän enemmän kuin 10, mutta toimii monta vuotta. Tähän tulee nyt meiltä akulta päävirtakaapeli päävirtakatkaisijalle ja tästä meillä lähtee moottorin päävirtakaapeli ja sitten meillä lähtee lisälaitteelle pulpetin alle oma kaapeli sulakerasiaa varten. Ja kiristetään nää tähän ja laitetaan sen jälkeen tähän suojavahaan päälle, niin pysyy nääkin liitokset hyvänä. Tässä on tämmönen Wörtin erittäin hyvä suojavaha. Tällä ruiskutetaan, tai tätä ruiskutetaan näihin sähköisiin metallisiin pintoihin, mitkä jää paljaaksi, niin tää katkaisee happiyhteyden tästä metallista ja sen jälkeen hapettuminen vähenee huomattavasti. Tästä tulee semmonen hyvä vahvoinen pinta, että tähän on vielä jälkikäteen sitten hyvä lisätä, jos jotain tarvii. Tällä saadaan hyvä suoja, korroosiosuoja näille liitoksille.
päävirtakatkaisi nyt. Ja nyt meillä on kaikki edellytykset siihen, että voidaan ruveta tutkimaan, missä se vika on, kun on alkupäästä korjattu ensin kaikki hapettuneet liitokset ja on uusi päävirtakatkaisija ja uusi akku, niin nyt voidaan ruveta täältä etsiä sitten näitä hapettuneita ja huonoja liitoksia. Korjaa niitä. Ja ongelmana on ollut vähän... Ongelmana täällä on ollut, että välillä valot toimii, välillä ei toimi. Pilssipumppu toimii silloin kun haluaa. Ja todennäköisesti vika löytyy tämmöisistä huonoista hapettuneista liitoksista, mutta toi runkolinja kannattaa kuitenkin laittaa joka tapauksessa kuntoon ja tarkistaa tämmöisessä 10 vuotta vanhassakin veneessä. Että kuitenkin jos siellä alkupäässä on sitten joku vika, niin turhaan niitä täältä korjaa, kun ei se sähkö ikinä tänne pulpetin alle saavut. Tässä on hyvä klassinen esimerkki tämmöisestä liitirimasta, mikä on tämmönen kohtalaisen hapettunut niin kuin maakisko. Ei näin. Tämmönen hapettunut maakisko niin vaikuttaa moneen hommaan, kun täällä on niin huono kontakti, niin tämän takia monesti ei laitteet toimi ajoittain. Välillä toimii, välillä ei. Ja sit kun tää on kosteena, niin sit sähkö ei kulje täältä läpi. Aiheuttaa sitten ongelmia vähän kaikissa sähkölaitteissa. Täällä on sitten plussapuolella tämmönen vähän samanlainen. Nää kun on kosteita ja ei varmaan sähkö kulje läpi. Mä luulen, että se on kaikkein selkein, kun tempastaan tohon se uusi sulakerra-asia ja Sit johtokerralla. Niin, sit johtokerrallaan kattoo, että mihin ne on mennyt. Koska nyt tässä meillä on tämmönen Bluesiin 12-paikkainen sulakerra-asia, missä on samassa maakisko. Eli tuodaan päävirtakatkasijalta tänne puolelle plussakaapeli ja toiselle puolelle maakaapeli. Ja sen jälkeen voidaan täältä jokaiselle laitteelle yksitellen viedä sulakkeen kautta sähkö sisään. Ja mahdollisessa vikatilanteessa helppo etsiä vikaa, kun tiedetään, että jokaiselle on oma lähtö. Ja samaten etsiä mahdollisia maavikoja, kun kaikki lähtee samasta paikasta, eikä otettu sieltä täältä pitkin poikin vanhoja liitoksia. Tässä me laitettiin tämmönen uusi tupakansytytin pistoke ja käytettiin tässäkin tämmösiä lämmitettäviä kutisteliittimiä. Mutta tässä on tämmönen vinkin paikka, että nyt kun nämä liittimet on laitettu tähän tupakansytytin pistokkeen pohjaan, niin kannattaa tässä vaiheessa vasta sulattaa tää kutistesukka tähän, niin silloin se sulaa myös tässä tähän urosliittimen päälle ja siihen tulee vieläkin parempi vedonpoisto kuin se, että se olisi ensiksi kutistettu ja sitten vasta painettu tähän paikalle. Loistavaa. Tässä me on nyt siistitty kaikki ylimääräiset johdot pois vanhat sulakerasiat ja siellä on uusi Bluesin sulakerrasia ja kaikki ylimääräiset ja johdot raksittu pois, niin on vähemmän mahdollisia vikakohteita. Jotenkin niinku alkuperäisasenteinen.